mä oon Helena Lehtinen, me ollaan täällä Valkeakoskella meidän muutama vuosi sitten rakennetulla tallilla ja mä olen psykoterapeutti lasten ja varhaisnuorten ja nämä hevoset on yksi osa mun työtä. Et jotka ei hyödy ihan perinteisestä psykoterapiasta, niin tämä hevonen tulee siihen apuvälineeksi avaamaan sitä kanavaa niin kuin meidän välillä. Ja meidän on paljon helpompi puhua hevosten kokemuksista ja korjaavista kokemuksista, kuin ehkä juuri sen ihmisen omista hankaluuksista. Hain sitten Leader-tukea tähän tallihankkeeseen. Et oman psykoterapiatyön kannalta mä totesin, että on aivan mahdoton tehdä julkisilla talleilla niin kuin rauhallista työtä, mihin tarvitaan sitten ihan omat tilat. Näin mun sanotaan, että työn niin kun mä pystyn tarjoamaan laajemmin eri tuotteita tämän tallin avulla. Ja tässä oli hirveän tärkeänä nimenomaan, että tämä talli on tämmöinen viihtyisä ja niin kun se semmoinen harmoninen olo täällä. Sen takia mä ajattelin, että omaa rauhaa tänne, että pystytään tarjoamaan sitten eläinten avulla myös terapiaa. Et tukiasia on mun mielestä tosi ihana ja todella hyvä ja suosittelen sitä lämpimästi, mutta suosittelen nimenomaan sillä tavalla, että siinä käytetään niin sen tuen ymmärtäviä niin ihmisiä, asiantuntijoita myös niin suunnittelun puolella ja silloin sä pystyt paremmin niin budjetoimaan sen oman hankkeesi.